noita varten. Ja mä oon mikään helvetin viranomainen. Mä laitoin sen, kun mä olin... Tässä on noin asfaltit oikea ne suunnat. Ja nyt pitäis sitten katsoa noin... Tourulla Tapsan kanssa katsottiin, että jatkossa kynnysmerkki. Mä saatiin takaisin, nyt on, niin kun, on taas EUT ja tota... Eli aikaisemmin se oli se moottori- ja ultrakevytoimikunta, mutta nyt se on niin kuin pilkottu taas moottoritoimikuntaan erikseen ja EUT on erikseen, eli moottori- ja ultrakevytoimikunta, joka on sinänsä ihan hyvä juttu. Mä oon siinä vieläkin. Ojetaan sauvalla ja polkimilla ja sauvaa työntää, niin nokka laskee ja nopeus kiihtyy. Kun sauvasta vetää, nokka nousee, nopeus hidastuu. Viedään sauva vasemmalle, kone kallistuu vasemmalle, alkaa kaartaa vasemmalle, sauvaa oikealle, päinvastoin. Ja aina kun viette sauvaa vasemmalle tai oikealle, niin painatte sen puolesta jalkaa. Missä muuta? Peltsikin sanoo. Ai niin se...